مساء الخير. بسلسلة جديدة مقابلات العمل وحوارات راح تكون نسخة طبق الأصل من امتحانات الUKTST والأمتي مع محاكي فنلندي. إذا تحب تعرف شنو التفاصيل تابع الفيديو للأخير. موي من tulleen haluan työn ja minä työskentelen ja minä ja pomo haastatteluun. Päivää. Olen safe. Tulin työhaastatteluun. Aivan. Tervetuloa. Haet siis osa-aikaisen myyjän paikkaa. Kyllä. Onko sinulla kokemusta myyntityöstä? Harjoitellut paljon ja voin tehdä paljon asioita. Kyllä. Olen ollut aikaisemmin ruokakaupassa töissä. Ahaa. Miksi olisit sopiva henkilö tähän tehtävään? Koska minä osaan suomea hyvin ja hyvä palkka. Opiskelen tällä hetkellä kirjallisuutta ja pidän myös asiakaspalvelusta, koska olen ahkeria ja iloinen työntekijä. Tämä työ sisältää lähinnä iltatöitä ja myös viikonloppuvuoroja. Sopiiko se sinulle? Kyllä, erinomaisesti. Opiskelen päiväsaikaan, joten ilta- ja viikonlopputyö sopii minulle oikein hyvin. Hienoa. Kiitos. Soitamme loppuviikosta, jos päätämme ottaa sinut meille töihin. Kiitos paljon ja näkemiin.